mikä on niin sotilaiden rooli ja tämmöisen ison niin kuin ihan fyysisen armeijan rooli, kun teknologia kasvaa. Perinteinen sodankäynti ei ole hävinnyt tästä mihinkään. Niin voiko olla, että niin kuin monen, monen, monen kymmenen vuoden kuluttua sodankäynnistä ylipäätään tulee vähän tämmöistä niin kuin herrasmiespeliä niin kuin roboteilla. Henkilöillä, jotka on, on pelannut näitä, näitä, pelejä tai lentänyt lentokonesimulaattoreita tai muita, niin, niin ilman muutahan se korreloi sitten heidän valmiuksiinsa. Moi kaikki Futukästin kuuntelijat. Me ollaan taas reissussa, ei olla enää siellä Kalastaman studiolla. Moi Ville, haluatko kertoa, missä me ollaan? Aina kun me ollaan oltu jossain muualla kuin Kalastaman studiolla, se on tosi hyvästä syystä ja niin tälläkin kertaa. Joo, nyt on kyllä harvinaisen hyvä syy. Tämä on, tota, on, jakso, mitä ollaan yritetty varmaan kaksi ja puoli vuotta saada aikaiseksi. Ja tätä taas opittu, että aina kannattaa vielä kysyä kerran. Ja, ja, tota, me ollaan tänään, tänään tota, käymässä ja meillä on vieraana puolustusvoimen komentaja Jarmo Lindberg. Tervetuloa Futukästiin. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Ja kiitos kutsuissa tänne. Hienoa, että saatiin, saatiin tulla paikalle. Joo, upea paikka. Mä en ollut sotilasalueella varmaan moneen vuoteen. Täällä, täällä on nostalginen tunnelma. Kiva olla täällä. No ja tämähän just. on vähän erilainen kuin normaali kasarmi toki, että, että ehkä nyt ei ihan täällä. pääse kasarmitunnelmaan. ei ihan. Just juteltiin tuossa Isakin kanssa, että tämän jälkeen varmasti tulee kutsu, kutsu tota kertausharjoituksiin, kun siellä käy, käy valvoma koneessa piippaa, että hei. Nämä voisi Joo, nää, Joo. Nää sitä vähän päivitystä. Siitä päästään hyvinkin mun mielestä eka aiheeseen, mikä mm -hmm. mua mietittiin. Puhutaan vähän varusmiespalvelusta ylipäätään. Tota, mun omasta palveluksesta on nyt aika monta vuotta jo, mutta äh, nyt mä kyllä mietin sitä, niin as... muistutan kyllä ihan hyvin mieleen. Ja, ja, äh, se kysymyksenä, kun ollaan Tulevaisuus-podcast, mm -hmm. niin mikä on varusmiespalveluksen tulevaisuus Suomessa? Se on pitkät perinteet ja sillä on... Meillä oli Risto Siilasmaakin kanssa nopeasti käytiin läpi, hän teki tutkimuksen tästä Joo. ajasta. Ja, tuota, ja, ja mikä on sun näkökulma tähän, Että mit, mitkä on ne suurimmat tuota syyt? Tämä nykyinen asevelvollisuus, jos se, niin se on miehille pakollista ja naisille vapaaehtoista, niin, niin kolme neljästä suomalaista kannattaa sitä. Ja, ja tuota, se täyttää meidän tarpeet, Puolustusvoimien tarpeethan tulee tästä tästä joukkorakenteesta ja joukkorakenteesta, ja meillä on enemmän ja joukkorakenteessa väkeä, 280 000 kuin muilla Pohjoismailla yhteensä, ja, ja, ja tästä tulee sitten tämmöiset matemaattiset tarpeet, että täytyy vuosittain saada kohtalainen koulutusvolyymi, että me kykenemme sitten nämä joukot ylläpitämään. Tällä hetkellä meillä on suurin uudistus vuosikymmeniin testauksessa, koulutus 2020, eri varuskunnissa, niin, niin, me testaamme järjestelmää, jossa, jossa hyödynnämme digitalisaatiota niin huomattavasti paremmin kuin mitä aikaisemmin on, on tehty. Että rakennamme miljoonilla verkkoja varuskuntiin, jotta sitten niin sinne tulevat nuoret suomalaiset kykenevät päätelaitteellaan eli, eli, eli niin, niin toimimaan siten, että he voivat tehdä nämä hallinnolliset toimet, mitä ne sitten onkaan, heitä itseään koskevia, niin sieltä omalta kännykältään. Mutta me olemme myös parhaillaan niin, niin laittamassa meidän koulutusservereille, joita olemme ostaneet ja, ja, ja tuota päivittäneet, niin, niin hyvin paljon opetusmateriaaleja. Tämä tarkoittaa sitä, että normaali luokkaopetus, Oh, tässä häipyy kohta historia meidän osalta, ja, ja, ja me teemme valtavan määrän tämmöisiä mikroelokuvia, koska tämä meidän koulutushan on tällaista osaamisen kouluttamista, niin, niin sitä voi sitten serveriltä hakea sillä kännykällä, ja, ja, ja sitä voi katsoa, ja sen jälkeen sitä voi opetella. Ja. Olemme jo tehneet simulaattorihankintoja, niin meidän simulaatiomaailma muuttuu hyvin voimakkaasti, olkoon se sitten yksittäisen sotilaan näitä ampumissimulaattoreita, jossa, jossa, harjoitellaan sitten niitä, niitä tuota aseenkäyttöä. Tai, tai, sitten meillä on jo, jo tämmöinen virtual battle space, jossa digitaalisen Suomen maastossa niin, niin, eri varuskunnista niin verkossa voi, voi, voi sitten toisiaan vastaan käydä, taisteluja niillä, niillä, omilla välineillä ja meillä on ollut tässä jonkun aikaa, oliko se 1200 työasemaa. Eli me voidaan käydä niin merkittäviä virtuaalitaisteluja jo, jo, jo nyt niin, niin täällä. Eli, eli, uskoisin silleen, että kun tämä muutos tässä nyt tulee sitten, että ensi vuonna se lähtee täydellä volyymilla käyntiin, niin, niin monelle suomalaiselle nuorelle tämä tuntuu uskaltaisin väittää, niin kohtalaisen kotoiselta, Joo. että kun siirtyy sieltä kotitoiminnoista, missä niitä käytännön asioita hoitelee sillä, sillä älykännykällä, niin niitä voi hoidella meillä ja meidän verkoissa. Ja, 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 ja sitten, jos haluaa jotain asiaa opetella, niin siihen voi netistä käydä hakemassa itselleen pienen elokuvan pätkän ja katsoa, että miten se rynnäkkökiväri oikein puretaan ja ja sitten jos haluaa käydä vähän taisteluita, niin, niin tota, ainakin kaikille niille, jotka on käynyt, käynyt tota, pelimaailmassa, niin, niin tota, meillä se vasta pelimaailma tulee olemaan. Mä olin just sanomassa, että, et, me voidaan mielellään tulla tekemään toinen futukästi jakso jonnekin prikaatti, jos me päästään tätä taistelua. <laughs> Mä olla ja, ja niitä on, jo siellä. Siis on niitä on jo siellä. Eli, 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 meillä on tämä, mitä kuvasin, tämä iso verkko, niin se on, se on jo toiminnassa, tuotannossa. Joo. Okei. Okay mä haluan tähän väliin kysyä, äh, äh, tota, äh, myöhemmällä, kyllä, nyt pieni äh, cliffhanger. Eli tota, äh, varusmiespalveluksesta sen verran, tämä mua kiinnosti paljon silloin, kun mä olin varusmiespalveluksessa, että mikä, on, mikä, on, niin kuin, mikä oli mun taso verrattuna äh, tota, äh, johonkin ammattiarmeijan sotilaan koulutukseen? Mm. Se mua mietitettiin usein siellä. Kyllä mä mun mielestä aika hyvin pärjäsin siellä, ja tota, hoidin hyvin loppuu, mutta tota, se oli vaikea aina sitä, että niin kuin mitä, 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 koulutusta mä saisin, jos mä olisin esimerkiksi no, jossain ammattiarmeijassa. Tässä on se asetelma tavallaan, kun me katsotaan, että meille tulee tässä koko ikäluokka, miespuolinen ikäluokka tulee palvelukseen, niin niin sehän tulee tavallaan siihen lähtötasoon katsomatta ja, ja, ja sitten meidän haaste tässä on myöskin se, että, että mahdollisimman hyri, hyvin yritetään sovittaa henkilön kyvyt ja halut siihen, että, että mihinkä sitten lähdetään kouluttamaan. Ja vielä enemmän sitten, jos on myöhemmin saanut reserviaikanaan, niin lisää koulutusta on lukenut itsensä niin insinööriksi, lääkäriksi tai ties, ties miksi. No sitten näissä maissa, joissa on, on, on ammattiarmeijat, niin niissähän on sitten rekrytointitoimistot. Eli, eli, eli siellä sitten rekrytoidaan väkeä. Ja, ja siellä on, on tietty segmentti siitä yhteiskunnasta, joka sitten rekrytoituu sinne asevoimiin tai sitten mihinkä tehtäviin siellä, siellä rekrytoituu. Ja, ja, ja meillä on tietyllä lailla, me saadaan tästä näin, niin, niin laajempi osaamispohja käyttöön maassa, jossa varmaan me olemme kaikki sitä mieltä, että koulutustaso on aika hyvä. Ja, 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 ja ymmärtääkseni niin suomalainen koulutusjärjestelmä ei nyt ole kovin huonosti pärjännyt viime vuosina maailmanlaajuisesti. Ei taida me olla siitä suorastaan ylpeitä. Niin, niin, niin sitä kautta me saamme tässä aika hyvän edun siihen, että et minkälaista väkeä meillä on, on, on koulutettavana. Ja, ja, ja meidän taito on tietysti sitten modernilla koulutuksella, jota teille juuri kuvasin, niin... niin, niin niin, niin saada tässä nämä asiat koulutettua hyvin. Ja sen jälkeen sitten kun varusmyyspalveluissa on käyty, niin, niin jos on lisäkoulutusta, niin silloin meidän taito on siinä, että me hyödynnämme sen henkilön itselleen hankkiman lisäkoulutuksen niissä tulevissa tehtävissä. Ja, ja, ja tästä tulee ne meidän edut verrattuna ammattiarmeijaan. No sitten täytyy vielä sanoa sille, että, että yleensä tässä. Niin, niin, niin ulkomaiset kenraalit, amiraalit ja ketä täällä sitten käy, niin, niin niin heidän yleisin hämmästyksen aihe on esimerkiksi, jos mennään Rovajärvelle ammuntoihin ja he toteaa siellä, että kas mokomaa, täällähän on väkeä, joka on ollut vain muutamia kuukausia palveluksessa, nuoria suomalaisia henkilöitä, ja he itse hoitavat kaiken maailman raketin heittimet ja, ja, ja tuota niiden kohdistukset ja johtamiset ja, ja, ja kaikki asiat. Ja sitten he yleensä kysyvät, että miten tämä voi olla mahdollista, <laughs> että näin nuoret ihmiset itsenäisesti teillä, niin vain näiden kuukausien koulutuksen jälkeen, kykenevät nämä kaikki tekemään. Joo, mä oon lukenut artikkeleita tämmöistä isojen kansainvälisten sotaharjoitusten jälkeen, missä joku niin kuin sanotaan ö, tota, joku Yhdysvaltain joku amiraali on mm. laittanut just samanlaisen kommentin, että wow, nämä tyypit osaa tätä. siinä herää se kysymys, että ei tätä nyt ihan tosissaan, mutta näköjään, näköjään kyllä siis ne, kyllä. kyllä kyllä. tässä henkilöt on vilpittömiä. Olen itse sitä mieltä, että he on ihan, ihan vilpittömiä. Olen useiden tämän kaltaisten henkilöiden kanssa keskustellut ja, ja, ja sen vuoksi meille on eduksi se, että, että, me ei yritetä tätä vakuuttamista hoitaa pelkästään puheella, niin, nimenomaan että vieraat tulee tänne Helsinkiin ja on täällä pääsikunnassa ja sitten me sanotaan, että uskokaa että älkää, niin meillä on todella hyvää väkeä ja aivan, aivan mahdottoman hyvää ja sitten he nyökyttelevät siinä ja vinosti hymyilettävät, että niin varmaan <coughs> kyllä. Ja, ja tuota, mutta siinä vaiheessa, kun näille vieraille, niin sanotaan, että ja nyt nyt puhut päälle ja, ja nyt tästä lähdetään Niinisoloon tai nyt tästä lähdetään Rovajärvelle ja ja ollaanpa siellä pari päivää ja palataan sitten tähän keskustelua aiheeseen, niin kyllä se ääni on joka ainoa kerta muuttunut kellossa. Mä istuin sanoa toimistossa mitä mä sanoin. <laughs> kyllä. kyllä. Jos miettii niin kuin maailmaa yleisesti tällä hetkellä, niin, niin teknologia ja kehitys on sellainen asia, mistä puhutaan laajasti. Se näkyy ihan, ihan kaikkialla ja väijämättäkin varmaan myös, myös sodissa ja, ja, ja armeijassa. Niin kun katsotaan teknologian tulevaisuutta ja kehitystä, voidaan kohta puhua vähän tarkemmin siitä, että mitä se tarkoittaa armeijalle, mutta mut ehkä ensin, niin miten tämmönen, mikä on niin sotilaiden rooli ja tämmöisen ison niin ihan fyysisen armeijan rooli, kun teknologia kasvaa, että onko se yhtä, yhtä tarpeellinen enää kuin kun meillä on kybersodan käyntiä mm. tai meillä on teknologiaa, niin, niin tavallaan mi, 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 mihin rakoon tämä tavallaan meidän armeija menee? No, tässä välillä tuntuu siltä, että, että ihmisillä on sellainen käsitys, että, että kaikki tämmöinen kriisit ja sodankäynti ja nämä, niin, niin on jo muuttunut nolliksi ja ykkösiksi ja on mennyt verkkoon ja on mennyt kyberiksi ja. sitten että kun tässä muistuttaa siltä väkeä, että niin, että no, nyt olette katsonut niitä kuvia sitten sieltä Itä-Ukrainasta ja Syyriasta ja, ja tuota, Irakista Mosulin taisteluista, niin, niin miltä se näytti, että, mm. että, että, että juoksenteliko siellä maastopukuiset äh, ihmiset niin aavikkopuvussa ja ampuu rynnäkkökiväärillä ja ajeliko ne siellä panssarivaunulla ja ampuko tykillä ja oliko pommikuoppia? Kyllä, kyllä, kyllä. Eli siis viesti on se, että, että tämä perinteinen sodankäynti ei ole hävinnyt tästä mihinkään ja, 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 ja tämä, tässä tämä kybersota, verkkohyökkäykset, elektronisen sodankäynnin menetelmät, ne on tullut sen vanhan järjestelmän päälle. Tässä voisi todeta sillä, että jos aikaisemmin työkalupakissa oli, oli vasara ja ruuvimeisseli ja jakoavaa ja mitä siellä nyt oli, niin, niin nyt siinä on sitten tullut nämä sähkötyökalut sinne työkalupakkiin, hmm. mutta, me, mutta ne vasarat ja ruuvimeisselit ei lähtenyt sieltä pois. Siinä vaan tuli ne sähkötyökalut lisää, ja, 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 ja se tarkoittaa sitä, että että tämä kuva on, on sillä lailla digitalisoitunut ja monipuolistunut, että on, on mahdollisuus ö, lamauttaa ja vaikuttaa siihen kykyyn näiden verkkojen kautta ö, paljon voimakkaammin e, kuin mitä, mitä aikaisemmin oli. Ennenhän oli sillä, että eetterissä oli radioaaltoja ja sinne voi sitten ajaa jotain häiritsevää musiikkia tai kohinaa tai, tai mitä ja sitä on tehty vuosikymmeniä. Mutta tämä ei kenellekään meille tule yllätyksen, että nyt se voi työntää serveriltä verkosta. Niin ja varmaan siinä on iso rooli sillä, että on paljon tarpeeksi niin kuin miehitystä siinä vaiheessa, myös, kun on kriisi päällä ja, ja sairaalat tai kaikki niin kuin sähköt menee Ja, ja Siinä on niin kuin, sitä ei mikään robotti kuitenkaan pysty sitä humanitaarista apua tai sitä, sitä tekemään. No tässä, on, tässä on se asia, että nämä verkkohyökkäykset ovat nyt jo arkipäivä. Ja tämä on koko suomalaisen yhteiskunnan asia. Tämä ei ole puolustusvoimien asia. Me puolustusvoimat, niin, niin, niin nyt kun tiedustelulaki tuli, niin, niin nyt meillä on lain mukaan edellytys yrittää määritellä, että jos meitä vastaan tulee verkkohyökkäys, että mistä se tulee. Tähän asti meillä ei ole ollut lain mukaan mahdollisuutta selvittää, että mistä vastaan meitä mahdollisesti hyökätään. Aika alkeellinen asia, mutta hmm. nyt, nyt me voimme näitä sitten selvittää. Ja, ja, ja tässä niin kyllä täytyy todeta sille, että kyllä suomalaisessa yhteiskunnassa niin nämä kybervalmiudet pitää laittaa kuntoon. Et pitää olla tietoinen, että, että mistä hyökätään ja, ja, ja pitää olla omat suojaustoimenpiteet tehty. Me Puolustusvoimissa tällä hetkellä panostamme tähän parhaillaan yli 200 henkilöä lisää kyberiin Puolustusvoimissa. Ja me olemme laittamassa noin 200 miljoonaa Euroa rahaa meidän kyberkykyihin. Tässä voisin tietysti todeta sille, että aina välillä se todetaan, että, että no ne kenraalit käy sitä talvisotaa aina uudestaan ja uudestaan ja taistelee niitä vanhoja taisteluita, niin, niin, niin haluan tässä esittää kysymyksen, että kukahan muu täällä Suomessa tällä hetkellä laittaa tällaisia henkilömääriä ja, ja, ja tuota, rahallisia panostuksia kyberkykyihin? Niin ne taitaa olla aika vähissä ja kuten sanoin, niin muistutaan vain, että tämä on koko suomalaisen yhteiskunnan asia ja Kyllä. verkkohyökkäykset ovat jo arkipäivä. Joo, kyllä. Joo. siis niistä löytyy tarinoita viikoittain tämmöistä mm. erilaisista mm. ja varmaan pienemmän ja Se on hyvä, toi oli hyvä selvennys tuo äskeinen. Siis mä, mä, olin ihan niin epätietoisesti tajunnut, että mä itsekin ajattelin niin kybersodan käyntiä ihan erilaisena kategoriana, kun tässä on enemmän työkalu, joka liittyy tähän, niin kuin, ihan mm. tähän niin vanhaan yleiseen. se menee tosi helposti siihen, just, että, niin. no, että se on vaan, vaan niin sähköt pois ja, ja, pankit nolliin ja koko, kaikki kaatuu, mutta ei se ehkä ihan niin yksinkertaisesti ole. No, ei se näin ole. puhutaan siitä työkalupakista. Mitä uusia tota, työkaluja sinne pakkiin ollaan? Tota, ö, ollaan tutkimassa tai tekemässä? Mitkä on tämmöisiä uusia mielenkiintoisia No, näin maailmanlaajuisesti kun ajatellaan, niin tämä kyberpuoli tässä tuli nyt selväksi, se nyt ei varmaan kenellekään ole uutinen. Hybridi on, on, on ehkä semmoinen jo vähän loppuun kaluttu. Useinhan se mielikuva on siinä, että sitten on informaatiosodankäynti on siinä päällä ja, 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 se tavallaan tulee sitten siten, että, että on tällaisia valheellisia toimijoita – jotka sitten työntävät verkosta tai ties mistä, niin vaihtoehtoista todellisuutta ja sillä lailla sitten tekevät päätöksentekijöille epäselväksi tilanteen ja, ja, ja tilannekuvan hämärtävät ja, ja, sillä pyrkivät hakemaan itselleen sitten etua. Ja, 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 näin varmaan myöskin tämä on jo tietyllä lailla arkipäivää ja se on, se on nykymaailmassa todella helppoa. No sitten sensoriteknologia, on valtavassa kehityksessä ja, ja, ja yhtenä esimerkkinä voi ottaa, ottaa vaikkapa nämä tämmöiset mini nano -satelliitit, jossa joissa suomalaisia yrityksiä on jo sitten maitotelkin kokoisine satelliitteineen tuolla avaruudessa ja he ovat jo sieltä lähettäneet kuvia ja, ja tästä voisi todeta silleen, että kohta tässä niin kuin everybody and his brother niin, niin lennättää omaa satelliittia ristirastiin niin, niin tuolla ä, korkealla avaruudessa, joka myöskin tarkoittaa sitä, että, että se mikä aikanaan oli, oli vain supervaltojen ja, ja suurvaltojen yksin oikeutta tällaisilla jääkaapin tai, tai tota bussin kokoisilla vakoilusatelliiteilla, niin onkin jo kaupallista tavaraa, ja, ja, ja tavallaan niin, niin lähes kuka tahansa voi netistä koska tahansa niin mennä kurkkaamaan, että no mitä siellä naapurimaassa siinä ja siinä koordinaatissa parhaillaan oikein tapahtuu. Tämä tulee tekemään radikaalin muutoksen vähän siihen suuntaan, kun ajatellaan, että on, on Google Earth ja ja, tuota, ja siinä on ne vanhat satelliittikuvat, mutta nyt niin saakin lähes reaaliaikaista tavaraa. Niin, niin maapallolta melkein, melkein mistä haluaa. Me voimme sitten miettiä, että mitä se tarkoittaa niille toimijoille, jotka eivät halua, että muut tietävät, mitä siellä niin samaan aikaan jossain tapahtuu. Ja, ja, ja tämä on, on ihan tässä ovella, koska tämä, tämä kaupallinen niin, niin tämän kapasiteetin käyttöönotto on jo täydessä vauhdissa. Me eli käydään se... yhteiskuntaa tämmöistä niin suurta kamppailua, ylipäätään yksityisen käsitteestä kyllä. koko ajan, ja, ja tämä on, kyllä. se tulee muuttumaan ihan... Mutta mm. saako niitä vaan niin lähettää sinne niitä satelliitteja? Onko se reguloitu mitenkään, vai saako kuka tahansa periaatteessa mennä ostamaan tämmöisen No kyllä, niitä mielestäni niin, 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 niin saa avaruuteen laittaa, ja, ja, ja nyt, koska kiihtyvällä tahdilla niitä laitetaan, eli sehän tarkoittaa sitä, että, että jos, jos aika iso kantoraketti, joka sitten maksaa satoja miljoonia, niin, niin, niin sillä saatiin niin, niin puolentusinaan isoa satelliittia taivaalle. Niin nythän se tarkoittaa sitä, että halvalla näitä pieniä niin saa, saa, vedettää tusinoittain sinne, sinne, kiertoradalle. Ja tämä miniatyrisointi, kun kehittyy, niin koko ajan sieltä tulee tarkempaa ja parempaa kuvaa näistä pienistä satelliiteista. Ja, ja huoli onkin nyt sit siinä, että, että, kuinka paljon tulee tällaista avaruusromua eri kiertoradoille ja voiko käydä niin, että tässä ei ole määritelty niitä kiertoratoja sillä lailla, etteivätkö ne voisi sitten jossain vaiheessa niin, niin törmätä toisiinsa. Ja, ja tämä avaruusromun kasvamaa määrää onkin tässä jo huolenaihe. Niitä varmaan menee käsi kädessä tämän niin kun niin tulee SpaceX ja Jeff Bezoksen, mm. niin kuin näitä lähetetään. Kyllä. Mä en tiennyt ennen tätä jaksoa, että mä haluan lähettää maitotölkki tota, satelliitin avaruuteen, mutta... Mm. tässä te... harrastus nyt? Joo, <laughs> nyt sanon, eh, ehkä ei kuitenkaan <laughs> tehdä siinä omat, omat huono puolessa. Niin, ja se on sitten vaikea. Sitäkin pisti miettimään, että ja sitten kun ne on siellä ylhäällä, niin ei sitä oikein voi, vaikka ne tehtäisiin laittomaksi myöhemmin, niin ei sitä oikein voi sitten ottaa enää, että sitä hakea tuossa satelliitin tuota avaruudesta. no ja sittenhän näissä on vielä se, että osalla niistä, kun ikään kuin tämä virta loppuu ja ne on laitettu sellaiselle kiertoradalle, että se ikään kuin vauhti alkaa siitä hyötyä, niin se tarkoittaa sitä, että ne hiljalleen alkaa laskea sieltä. Ja, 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 ja ne lopulta tulee ilmakehään. No nämä, bussin kokoiset satelliitit, niin, niin, niistä sitten kannetaan huolta, että putoako ne Intian valtamereen ja minkä kokoisia osia tulee. No nämä pienet satelliitit käytännössä, niin nehän palaa siellä yläilmakehässä pois. Et siitä välttämättä ei tule sen kaltaista murhetta, mutta siitä voi tulla se murhe, että kun ne lähtee sieltä omalta radaltaan pois, niin mitähän siellä muulla radalla tulee vastaa silloin, kun ne lähtee sieltä sitten mm. tällaiseen lopulliseen liukuun. Jänniä juttuja. Mitä muuta? Tota, yksi juttu, mitä... Ö mitä paljon tutkitaan, on, on, on robotit ja mm -hmm. robottien käyttö, ylipäätään niin kuin miehittämättömien koneiden käyttö. Mm -hmm. Onko tämä jotain, mitä näkyy Suomen, Suomen puolustusvoimissa? Tämä, tämä on semmoinen yleinen ilmiö. Meillä on erittäin paljon miehittämättömiä lennokkeja. Et, et me, meillä on, on maavoimilla niin erittäin suuri määrä niitä käytössä kaikissa meidän varuskunnissa, ja, ja, ja sitä kautta ne on meille, meille tuttuja ja, ja sitten maailmanlaajuisesti voi todeta sille, että maalla, merellä ja ilmassa niin niiden määrä on, on selvästi lisääntymässä, koska on tarkat satelliittinavikointijärjestelmät ja, ja älyä voidaan laittaa sitten näihin, näihin miehittämättömiin laitteiden sinne omiin navigointijärjestelmiin ja, ja, ja asejärjestelmiin. Roboteistahan usein tulee mieleen sitten joku tämmöinen RoboCup tai, tai tämmöinen vähän niin kuin tälle kulmikkaasti liikkuva likua, peltiheikki, kiiltävä, metallivärejä maalattu ja, ja, ja robotista voisi sanoa, sillä, että meillä on vähän tyhmempi, tai ei tyhmempi, ei se on, se on väärä sana, Tämmöinen niin tylsempi mistä me olemme lähteneet sitä purkamaan. Eli me on lähdetty tätä tekoälyä ja robotiikkaa purkamaan siitä, että meidän hallinnolliselle puolelle, et, että kun meillä on paljon asiakirjahallintaa ja muuta, niin, niin, niin siellä suuria määriä joudutaan tarkastamaan eri hallinnollisia asiakirjoja, joissa ikään kuin pienet kätöiset hakevat niitä tietoja eri tietokannoista ja muista. Ja, ja, ja nyt se robotiikka, niin, niin meidän ensimmäiset sovellutukset, mistä me halu lähdetään hakemaan tehoja, ne niin on täältä hallinnolliselta puolelta. Eli me robotiikalla ja näillä algoritmeilla ja ja, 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 ja tekoälyllä, niin, niin, niin me lähdetään ö, sieltä tekemään sellaista työtä, ö, jossa ei tarvitse olla ihminen, vaan ihmisen tarvitsee mm. enää olla niin hyväksymässä se tehty työ. Ja tätä samaa työtä tällä hetkellä, tämän kaltaista työtä robotiikan alalla tekee suomalaiset vakuutusyhtiöt, joissa nämä korvaushakemukset pitää niin tarkastaa useista eri tietokannoista, että onko perusteet korvauksille ja minkälaiset perusteet on. Ja se on erittäin työlästä. Ja kun siihen laitetaan robottinen hakemaan ja, ja, sitten ihminen vain hyväksyy sen, niin, niin, niin tämä on tämmöinen ö, käytännön sovellus, josta sanoin, että että, että, että tämä on hieman tylsä ja varmaan paljon totta tylsempi kuin sitten tämä, tämä tota, <laughs> niin, niin, metallihohto väreillä maalattu peltihekki. Joo, mutta mielenkiintoinen aihe ylipäätään tämä, niin se on ehkä vähän liian iso aihe tälle jaksolle, mutta siis tämä, että miten, miten joku tekoäly tekee päätöksen tai pystyy ylipäätään niin kuin tekemään päätöksen tämmöisessä arvattomassa... No se on erittäin tärkeä eettinen asia, on. Ja, ja, ja nämä on tullut vastaan jo sitten näissä nykyajan operaatioissa, että, että kun näitä miehittämättömiä koneita satelliitin kautta, niin lennätetään maapallon toiselle puolelle. Mm. Ja, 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 ja tässä... Niin juridisesti on, on, on erittäin tärkeää miettiä sitä, että kuka lopulta tekee sitten päätöksen, että, että jos, jos vaikutetaan ja käytetään sitten tulivoimaa. Mm. Ja, ja, ja jos se päätöksenteko on täysin automatisoitu ja se algoritmi on pielessä tai se, tai se laite tunnistaa sen, sen kohteen väärin, niin silloinhan siitä päästään näiden tällaisten toimintaelokuvien niihin ikäviin ö, skenaarioihin, ja, ja sen vuoksi voi sanoa, että jo sodan oikeussääntöjen vuoksi niin on tärkeää, että, että tässä on, on jossain vaiheessa siinä ketjussa ihminen päättämässä, että toteutetaan tämä vai, vai eikö toteuteta. Ja, ja, ja esimerkiksi Yhdysvalloissa, tässähän on vielä sitten juristit siinä niin mukana katsomassa, että ei rikota sodan oikeussääntöjä, kun, kun näin näitä asioita tehdään. Se on ihan perustavaa laatua oleva eettinen asia. Joo. Mulle tulee tuosta esimerkistä mieleen se Team American ensimmäinen kohtaus, missä siis jahdataan, jahdataan rosvoja ja siinä samalla ihan vahingossa räjätetään mm. niin kuin että just tuommoisia tilanteita. Mm. Joo. Mut tuntuu, että semmoinen iso teema on semmoinen tietynlainen demokratisoituminen ja kun teknolo teknologia demokratisoituu, niin myös tavallaan kaikki käytettävissä oleva sotateknologiakin demokratisoituu ja niin kuin sanoit aikaisemmin, kaikki on maksanut todella paljon ja, ja nykymaailmassa niin niin saa satelliittia ja droneja mm. ja voi saada myös niin kuin todella, todella vaarallisia aseita käsiinsä aika Joo. paljon halvemmalla. halvemmalla. Mm -hmm. Joo. Niin kuinka suuri riski tämä on siihen, että tulee tämmöisiä pienempiä marginaaliryhmiä tai, tai niin kuin eri, eri, eri ryhmiä, sitten, jotka päättää, että niillä on joku oma agenda ja ne, ne ei ole tyytyväisiä ja alkaa käyttää tämmöistä? Se on, se on kasvava maailmanlaajuinen riski ja, ja tässä nämä kaupalliset äh, droonit, äh, lennokit, nelikopterit, mitä onkaan, niin, niin, niin niitähän saa hyllytavarana nykyään niin, niin tuhannella tai parilla tuhannella eurolla ja on erittäin kyvykkäitä. Ja, ja, ja tämänkaltaisia äh, laitteita, äh, niin ISIS on käyttänyt äh, taistelussa äh, näitä koalitiojoukkoja vastaan, muun muassa silloin, kun tästä Mosulin suurkaupungista äh, taisteltiin, niin he laittavat tällaisiin kaupallisiin nelikoptereihin niin, niin, tykin granaatteja ja, ja, ja sitten tussilla tekivät niin, niin tota tähtäysristikon siihen videokameraan ja, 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 lensivät niitä sitten näiden joukkojen päälle ja, ja, ja sen tussiristin perusteella niin pudottivat sitten niitä tykin granaatteja sieltä ää, äh, Tämähän on, on vähän tuntuu siltä, niin kuin että, että, Jeesus teipillä rakennettiin niin. Niin, niin tota, ö, tällaisesta niin sodankäyntivälinen, niin mitä siinä? Näin varmaan tehtiin ja me voimme sitten itse miettiä, että kuka tahansa muutamalla tuhannella eurolla Yhdistämällä tämän kaltaisia, niin, niin voi niitä tehdä, eli, eli siis se on todellinen riski ja se on todellinen kasvava ongelma. Kyllä, yhtään vähemmän, vä, vähemmän töhö organisaatio, kuin ISIS, joka saa tämmöiset käsiinsä, niin mm. voi tehdä paljon paljon enemmän tuhoa, mm. kyllä. Tuli mieleen, tää on se, mitä mun piti ottaa silloin alussa esille, ihan viime viikolla nyt, me mainittiin vähän tää nuorten pelaaminen ja action-pelien pelaaminen mm. tälle. ja puhutaan EU-urheilusta vähän, viime viikolla Ö, oli semmoinen turnaus Madridissa, missä suomalainen joukko pelasi semmoista tanskalaista joukkoa että vastaan CSGO, oli Counter-Strike uh, Global, okay, nyt kaikki CS-fanit huutaa mulle, että tä ei tiedä mitä mistä sä puhut. Tota, ö, voitti kuitenkin tämän niin kuin, maailman parhaana pidetyn tanskalaisen joukkoon ja voitti mestaruuden, niin siis suomalainen joukko niin kuin nousi siis siinä ykköseksi. Mm. Siis Tämä on, ihan älyttömästi tömän vaikea laji, kun sitä mm. seuraa. Mä en siis ole yhtään tähän sen enempää kuin nyt viime kuukausina on mm. päässyt mukaan tähän hommaan. Mutta siis, mut, mut, tuli heti mieleen, kun se on siis sotapeli, tämmöinen mm. action-peli. Ja no varmaan ekana kysymyksenä, oletteko te seurannut tätä paljon niin kuin ihan niin kuin näkökulmasta? Ja sitten toiseksi, niin että onko tämmöisillä, niin kuin, kun nuoret pelaa tämmöisiä action jo valmiiksi, niin onko tällä tämmöisellä tietotaidolla mitään niin kuin, niin, hyötyä? No mulla on sille tässä takavuosina vävymies, kun oli nuorempi, niin se pelasi tätä World of Warcraftia, eli Vovitti. Ja, ja, ja tuota vanhin tytär aina, aina sitten välillä totesi, että joo, se vovittaa yöt läpeensä. Ja, ja, ja tuota, siinä mielessä niin, niin tätä nyt on tullut jo aikanaan jonkun verran sivusta seurattu. Kyllä nämä valmiudet tietysti henkilöillä, jotka on, on pelannut näitä, näitä pelejä tai lentänyt lentokonesimulaattoreita tai muita, niin, niin ilman muutahan se korreloisi heidän valmiuksiinsa. Ja, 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 kyllä se näkyy, että, et henkilöt, jotka näitä on, on, on tehnyt, niin, niin, niin heillä, heillä, on ö, tiettyihin toimintoihin niin, niin paremmat valmiudet. Mutta sehän on ihan päivän selvää nähnyt tietysti. On. Kyllä. Harjoittelma loppi. Mä, mä, mä en ole ihan varma, onko tämä totta. Mutta mä seuraan myös siis tanskalaisia uutisia ja tota, siellä, siellä puhuttiin jotain, että Tanskan tota, fosvaat, on, siis puolustusvoimat, on alkanut integroimaan tämmöisiä, tota, tämmöisiä taitoja, ainakin tutkimuksia, tämmöisiä sotatieteellisiä tutkimuksia, että miten tämmöisiä voitaisiin hyödyntää. hyödyntää. Se mun mielestä oli mielenkiintoinen niin pointti, koska siis sehän on vain peli loppujen lopuksi. se sehän on uure, se on mm. siis eu on se laji, mutta siis mm. se on aika ilmiselvä se, se, se niin kuin sanoit. Mm. Että, tota, kyllä. kyllä, se tietysti korreloi siihen. Ja, ja tuota, tietysti jos, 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 ihminen lentää koko nuoren ikänsä lentosimulaattoria ja sen jälkeen kokeilee oikeaa lentokonetta, niin, niin voi se olla, että se sitten pysyy oikeinpäin ilmassa. Että ennustehan <laughs> on ihan kohtalaisen hyvä. <laughs> toi, toi. Ja varmaan niin tulevaisuudessakin pelit kehittyy koko ajan. Nyt jos miettii jotain cs niin, niin vaikka se on supervaikea laji, niin sitten oikeassa sodassa on kuitenkin vähän eri tilanne kuin on, on joo. Niin siis, sanoin, sitä. että kyllä ne korreloi tiettyyn rajaan asti, mutta, mutta en, enää 100 ei näin sataprosenttisesti korreloi. Ja, ja, ja vielä kerran näihin lentosimulaattoreihin, niin, niin hyviä kun ne nyt näinä päivinä onkin. Ja, ja itse olen niiden kanssa ollut tekemisissä tässä niin, niin kohta melkein neljä vuosikymmentä ja uskalla väittää, että on jonkinlainen näkemys, näkemys niistä, niin, niin, niin ei ne sitä oikeaa konetta korvaa ja, ja, ja sitä todellista tilannetta korvaa siinä. Mutta ilman muuta erittäin voimakkaasti korreloi ja antaa valmiuksia. Joo, ja varmaan kun se, se kehittyy pikkuhiljaa, niin saada virtuaalitodellisuutta ja tämmöistä, niin varmasti pystyy käyttämään myös hyvänä välineenä, niin kuin ottikin käyttämässä jo. Mm -hmm. Joo. Ollaan puhuttu muutamista uhista, ollaan puhuttu kyberistä ja, ja sit demokratisoitumisesta. Yksi sellainen asia, mikä aina, aina nousee esille, kun puhutaan maailman isommista uhista, on, on totta kai ydinaseet. Mm -hmm. uh, Siinäkin ehkä vähän, vähän samalla tavalla, no se on kaksi osaa, niin meillä on, meillä on suurvaltioita, joilla on, on ydinaseita, mutta meillä on ehkä sitten isompi mahdollisuus myös niin kuin pienemmillä ryhmillä saada käsiinsä jonkinlaisia ydinkärkiä kuin aikaisemmin. Niin miten, miten tämmöinen uhka sitten menee tavallaan näihin niin kuin uhkalistaukseen? Mm. Niin miten täällä katsotaan tätä, tätä asiaa? Nämä, nämä oli silloin kylmän sodan aikaa. Ne niin oli hyvinkin voimakkaasti tapetilla, että, että 60-luvulla puhuttiin atomisodan käynnistä ja ydinaseista, ydinohjuksista ja, ja oli, oli erittäin suuret rauhanliikkeet ja, ja, ja ne oli siis hyvin paljon ihmisten mielissä. Ja sitten Neuvostoliiton romahtamisen yhteydessä ja, ja, ja myöskin Varsovaliiton poistuttua ja tämmöisen kylmän sodan vastakkainasettelun poistuttua, niin ne ikään kuin hävisivät ihmisten mielistä pois ja ydinaseiden määrää eri sopimuksilla rajoitettiin voimakkaasti, mutta ydinaseet ja nämä ohjukset eivät hävinneet minnekään. Eli, eli suuri osa siitä tuhovoimasta jäi ja, ja, ja jotain osaa siitä on koko ajan modernisoitu. Ikävä kyllä nyt täytyy todeta sillä, että, että viime aikoina, muutamana viime vuotena niin, niin ydinaseiden käyttömahdollisuus on jonkun verran noussut takaisin retoriikkaan ja, ja myöskin niin, niin ydinaseiden modernisointiohjelmia on, on, on menossa ja, ja, ja eräs tässä huolestuttava tilanne tällä hetkellä on tämän keskimatkan ohjusten sopimuksen kohtalo näyttää siltä, että, että se tästä poistuu. Ja, ja, ja se on rajoittanut Venäjän ja Yhdysvaltain tietyn kantaman ohjusten käyttöä ja, ja, ja määriä, jota rajoitetta ei ole ollut muilla valtioilla, joilla on ydinaseita ja, ja ohjuksia käytössään. Eli he ovat voineet sitten rajoituksetta kehittää näitä kykyjään. Ja, ja, ja nyt jos tässä käy silleen, että nämä rajoitukset poistuvat, Venäjältä ja Yhdysvalloilta, ja he aktivoivat uudet kehittämisohjelmat, niin voi olla vielä ikävä kyllä se, että, että tämä ohjuksia rajoittava start-sopimus, kun sekin on tässä vanhenemassa, niin sitä ei uusita. Ja, ja olisimme sellaisessa tilanteessa, niin, niin ensi vuosikymmenen alussa, et, että meillä ei ole mitään rajoituksia mm. ydinohjuksille ja niiden kehittämiselle. Eli, eli juuri tällä hetkellä tämä potentiaalinen kehityskulku ei ole välttämättä kovin optimistinen. Ja sehän horjuttaa tätä peliteoreettista niin molmipuolismen tuhon niin tasapainoa, mm. joka on tällä hetkellä, mikä, tota, mikä on, tulee no Se oli se vanha teoria, vanha teoria jo sieltä 60-luvulta, että, että mä kauhun tasapaino että, että kumpikin kykenee toisensa tuhoamaan. Ja, ja, ja niin kuin sanoin, että nyt tässä vaan on nykytilanteessa useampia pelaajia, ja, ja tässä on ollut hyviä ö, näitä sopimuksia, ja näitä määriä on ajettu ales, mutta eivät ne ole ne ydinaseet eikä ohjukset tässä välissä mihinkään kadonneet. Niinpä. Mua edelleen Karmi selkä selkäpiitä sellainen dokumentti, joka, joka löytyy netissä, semmoinen Vice, Vicein dokumentti, missä tota, tämä videojournalisti pääsi, meni Bulgaariaan ja pääsi jopa aika lähelle tässä mustassa markkinassa pääsi aika lähelle ostamaan ydinkärkiä. Ainakin tapas ihmisen, joka tuntee tyypin, jolta voi saada ydinkärkiä. Se edelleen karmii selkäpiitä. Tämä on joissain paikoissa vielä on mahdollista. Suuri huolihan tässä oli myöskin tätä Neuvostoliiton romahtamisen jälkeen ja, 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 ja sitten näiden siihen blokkiin kuuluneiden eri maiden järjestelmien romahtamisen jälkeen se, että mihin päätyy niissä maissa olevat ohjukset ja ydinaseet. Hmm. Ja, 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 niitähän sitten kissojen ja koirien kanssa niin etsittiin ja kerättiin, kerättiin talteen ja käsittääkseni onnistuttiin keräämään ö, hyvin. Eli, eli, siinä ei päässyt tulemaan niin, niin siinä epäselvässä tilanteessa sellaista, että, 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 niitä olisi lähtenyt sitten niin, niin tällaiseen pimeään myyntiin. Eli, eli, ne kerättiin pois. Nyt, minkä, tämmönen, niin kuin, nyt, nyt menee Tosi spekulaatioksi, mutta tuota, puhutaan tästä niin kuin, ö, teknologian kehityksestä, kun tulee sodan käyntiin. Onko mahdollista, jos, jos, jos teknologia kehittyy just tähän suuntaan, että käytetään miehittämättömiä tota, ö, koneita ja, ja ylipäätään, että ihminen tavallaan katoaa sieltä taistelukentältä, ehkä siirtyy enemmän tämmöiseen ohjaavaan rooliin ja valvovaan rooliin, niin voiko olla, että niin kuin monen, monen, monen kymmenen vuoden kuluttua sodan käynnistä ylipäätään tulee vähän tämmöistä niin herrasmiespeliä niin roboteilla, että katsotaan kumpi osaa niin kuin, taktikoida paremmin näillä roboteilla, että ei tule semmoisia niin siinä samalla, mutta sitten myönnetään tappio niin, pelataan, tai voitto. Pelataan toisiamme vastaan niin, niin mä... oikeassa maailmassa videopeliä. Niin, nimenomaan vähän tämmöinen oikean maailman videopeli. No, niin kuin... Tiettyjä tämmöisiä nyt on jo käytössä nämä, nämä, lennokit, jotka on, on aseistettu joita nyt on käytetty viime sodissa tässä jo reilu vuosikymmenen, Ajan. Eli, eli niissä on tavallaan se asetelma silleen, että siinä on tämä paikallisväki siellä tukikohdassa, missä ne on täällä toiminta-alueella, ja, ja he pistää sen laitteen matkaan. Mm. Ja sitten tietyssä vaiheessa, niin, niin se ohjausvastuu siirtyy toisella puolella maapalloa olevaan väkeen, joka istuu konteissa ja, ja, ja satelliittin kautta ohjaa, ohjaa niitä. Eli siis tämän kaltaista toimintaa tehdään jo nyt ja, ja, ja niistä on tehty elokuviakin ja, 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 ja tutkintoja, että, että minkälaista se sodankäynti käynti on ollut ja mihin on vaikutettu. Ja välillä tulee julkisuuteenkin näistä, näistä iskuista. Eli e, tämä on siis jo, jo ihan arkipäivää ollut jo useita vuosia. Ja se täydentää sitä, niin kuin sanoin, että, tätä työkalupakkia, että, että nämä perustyökalut ei sieltä, tämä vanhanaikainen sodan käynti ei sieltä häipynyt mihinkään. Eli, eli, eli se tässä tulee toistaiseksi jatkumaan, mutta enenevässä määrin sen rinnalle tulevat juuri nämä, mitä kuvailitte, niin, niin, niin tämänkaltaiset kyvyt, jossa kaukaa kyetään tarkasti vaikuttamaan ja ja, ja automaationa niin, niin sinne projektiilit tai nämä lennokit menee sinne alueelle. Ja, ja, niin kuin sanoin aikaisemmin tuossa, niin, niin, eettisesti on erittäin tärkeää ja sodankäynnin oikeussääntöjen kannalta, että, että siinä ketjussa on ihminen jossain vaiheessa valvomassa ja päättämässä, jotta ei tule tällaista tilannesta, että, koneet päättävät ja koneet käyvät keskenään sotaan. Että sitten aletaan päästä tänne niin toimintaelokuvien elokuvien ja skifin puolelle. Joo, kyllä. Kun, meine, kun ihminen menettää sen kontrollin siitä, niin se on kyllä pelottavaa. Nyt mä, mä kuulin semmoisen podcastin, missä puhuttiin jo niin itseohjaavista autoista. Ja jo siinäkin tämmöinen insinööri oli sanoa, että ei, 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 edes näissä voida vielä antaa ihmisen olla ihan itse. No niin, se on testattu, testattu ja, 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 tässähän on äh, niin kun, Annettu ymmärtää, että teknologia on jo täysin valmis, että niin. et, et, tuota, niitä voitaisiin ottaa laajamittaisesti käyttöön jo vaikka ensi vuonna tai seuraavana vuonna. No sitten tässä on tullut muutamia tosi ikäviä uutisia Yhdysvalloista, missä sitten algoritmi ei toiminut tai, tai siinä oli se tekninen vika. Ja yleensä tässä vaiheessa niin insinööri toteaa, että tämän ei pitänyt olla teknisesti mahdollista. Ja, ja, ja sitten poliisi alkaa tutkia, että no se nyt kuitenkin kävi. Eli, eli, kyllähän siinä varmasti vielä jonkinlainen kynnys on, jos valtaosa niin liikenteestä niin, siirtyy niin siirtyisi siten, että, että, kaikki ihmiset ovat matkustajia. Niin ja se toistuvasti tässäkin podcastissa tullut esille, että aina kun puhutaan uusista teknologioista ja tämmöistä autonomiasta ja, ja tekoälystä ja muusta vastaavasta, niin se tuntuu, että <coughs> joo, että on varmasti kehitettävää, mutta se, se yleensä se, se jää jotenkin siitä just siitä etiikasta ja moraalista Joo. ja niistä kysymyksistä kiinni. Ne on hirveän vaikeita, ja me on. puhuttiin Ilkka Niiniluodon kanssa tästä Joo. asiasta, joka on suhteellisen, suhteellisen fiksu mies, ja, mm -hmm. ja tota, hänkin sanoi, että ei, se, on niin kuin, se on todella vaikeaa ratkaista ja luoda se eettinen koodisto tähän, ja se, se, on, se pitäisi luoda ensin, ettei me tehdään vaan sitä virhettä, Kyllä. niin kuin ollaan tehty toistuvasti uusien teknologioiden kautta että Joo. vähän niin kuin jäljestä yritetään juosta käseen. Nimenomaan hmm. siinä tulee vielä, vieläkin tota, semmoinen hassu elementti, koska siis puhdas eettinen koodisto voi myös olla täysin niin kuin, käytännöllisesti hyödytön jollain tasolla, esimerkiksi esimerkki, että jos palataan autoihin, mm. niin, niin sanotaan, että auto ajaa kaistalla ja ö, joku skeittävä poika mm. on siinä niin kuin, jalkakäytävällä ja menossa niin kuin, vahingossa sitä autotietä päin, ei huomaa tätä itseohjaavaa autoa, niin normaali ajaja tämmöisessä tilanteessa, jos siellä olisi kuski niin jollain tavalla niin kuin signaloisi, että mä oon nyt tulossa, että ehkä, ehkä kaasuttaisi vähän ja Tö, tai tööttäisi sitä jotain tämmöistä. Niin, että tämmöistä, niin kuin, tämmöistä niin kuin oman niin läsnäolonsa mm -hmm. signalointia. Mutta sitten tässäkin herää semmoisia niin kysymyksiä, että miten tämmöistä voidaan koodata mm. johonkin tämmöiseen koneeseen, tämmöistä, mm. niin, kuin, tämmöistä, niin kuin, jollain tavalla tämmöistä niin vähän, niin kuin, vähän aggressiivista tämmöistä niin itsensä esille tuomista, että niin, millä tavalla se oikeuttaa. Niin se on se, niin, tavallaan meissä niin syvällä, mutta se, se, on niin vaikea. Kaikki mitä korkeampi abstraktiotaso ja, ja niin miten mitä enemmän niitä eri, eri niin siinä asiassa on, niin, se niin sen vaikeammaksi se menee. Ja... ja kyllä ja haaste tulee tietysti siinä, että sitten kun me puhutaan tästä automaatiosta, niin, niin jos on kaukana merellä sitten joku alus, joka siellä itse menee, ja, ja 500 kilometrin tuota, säteellä jo toista venettä, niin mikä mm. siinä. Tai että on joku lennokki, joka on Afganistanin vuoristossa siellä niin itsekseen lentelee, niin mikä siinä. Mutta jos se tuodaan niin keskelle, niin, niin ihmisten arkipäivää ja keskelle normaali yhteiskuntaa, ja, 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 siinä muodostuu tilanteita, joissa voi käydä hyvin sekunnissa tai sekunnin murtoosassa, niin, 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 silloinhan tämä regulointi ja, ja tämä eettinen puoli ja, ja, nämä, niin nehän nousee aivan niin kuin erilaiselle vaatimustasolle mm. kun kuin siellä kaukana itsekseen lentävä laite. Mä, mä, uskon ja mä toivon, että tämä tulee olemaan yksi, yks, tota, just tämä eettisyys tulee olemaan se on hidastava tekijä tässä. Et mä, mä itse toivon, että tulee kaikki nämä teknologiat, mutta vasta siinä vaiheessa, kun, kun oikeasti ollaan valmiita, ettei me mene niinku aina. Meillä on tota, ollut joka, joka podcastissa aina, aina tota, viimeinen kysymys sama kaikille vieraille ja se on semmoinen yksinkertaisen monimutkainen, eli, eli tota, yksi, yks semmoinen iso unelma ää, maailmalle tai, tai vaikka Suomelle, et se, se, asia, mitä itse toivoisin, että tapahtuu ja, ja silloin tota, Suomi olisi tai maailma olisi, olisi, parempi paikka. Eikö edes välttämättä tarvitse liittyä jaksoon? mikä se taas. voi olla mikä no, tahansa. Suomella on haasteita ja, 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 ja tuota, tässä niin olisi niin hienoa, jos Suomi säilyisi elinvoimaisena, että, että meillä on tässä halki vuosisatojen niin, niin täällä Pohjolan perillä ja Euroopan nurkassa niin on, on ollut erittäin haastavat olosuhteet. Meidän historia on, on täynnä haasteita ja, ja, ja taisteluja ja kärsimystä, mutta se on myöskin niin, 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 niin täynnä tällaista sisua ja, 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 ja peräksi antamattomuutta. Ja sitten se on, on rationaalista ja, ja pragmaattista toimintaa, jossa olemme onnistuneet luomaan yhteiskunnan, joka, joka nyt sitten ihmettelemme, että kun kaikilla mittareilla aina ollaan kärjessä, niin miten tämä nyt näin voi olla. Niin, niin, niin toivoisin, että, että Suomi tässä niin, niin tulisi kaikkineen niin ne nykyisin ne haasteineen, mitä nyt juuri tällä hetkelläkin maalataan niin tulisi onnistuneesti sitten säilymään elinvoimaisena ja, ja, ja sellaisena paikkana, että, että, me suomalaiset tässä sitten niin, niin voisimme ylpeänä sanoa missä tahansa maapallolla, kun kuljemme, että hei, minä olen suomalainen. Jep. Tämä oli tosi hyvä pointti. Tämä itse liittyy yhteen kysymykseen, minkä mä olisi, olisi kysynyt tässä jaksoa aikana. Mutta siis toivoisin, että meidän sukupolvi, joka on syntynyt tähän valmiiksi perattuun petiin jo, niin ymmärtäisi oikeasti sisimmässään sen, että minkälaisia duunia tämän homman eteen on tehty ja minkälaisia uhrauksia, että se on tärkeä asia. Joo, eikö semmoinen oman maan arvostaminen ja kehittäminen, uskon, että se, olisi, se on hyvä pohja, pohja monelle asialle, niin, niin toivotaan ja, ja, mä ainakin uskon, että Suomi, Suomi säilyy, säilyy, hyvässä, hyvässä hapessa vielä aika, aika kauan. Ainakin me kaksi hoitaa Me tehdään oma Hyvä. Kiitos, kiitos paljon. Tämä on ollut pitkäaikainen tota, semmoinen haave meille päästä, että tämä jakso tekee. Niin ja mahtavaa, aika törkeän siistiä. Kiitos paljon. Kiitos paljon. Kiitos, kiitos. Kiitti kaikille kuuntelijoille, yhteistyökumppaneille ja FutuCastin koko tiimille. Isak on ja William von der Baalinen lisäksi, Isak minä, tiimiin kuuluu tuotanto vastaava Samuel Happonen ja media vastaava Tuumas Lundström. Ja kiitos Nikonoanalle tästä upeasta tunnaribiisistä, joka on mukana Lululandissä. Seuratkaa mitä somessa, niin merkillä FutuCast, millä tahansa podcast-alustalla ja niin saa arvostella. Mielellään. Thanks. Moi moi.